No niin, lapset, tuolla on kivi ja jännä pinkseli, ja se on muuttunut punaiseksi, valenpunaiseksi palatsiksi. Jee, eikö siellä on Berenike? Ai, että siellä palatsissa on Berenike? Kyllä. Se on valkoinen, kuule. Siinä on sun pinkki palatsi. Oi hemmetti. Tuolla on tulimake. Joka ampuu minuun. Ja susi juoksee perässäsi myös. No, mä luvan tähän. Nyt susi huomasi minut. Ja minä tapoin sen. Eikä se magia enää muistamaan. Voi, se tulee sun perässäs kyllä. Noin. No niin. Tää onkin korkea, se on tuolla korkeudella ikkunoi. Nyt mä kuulisin teleporttaan kattomaan. Miks? En mä päässy. Fail! Sä et kuulu vaan piikit. Piikit kuuluu kyllä. Mut eikö sen palatsissa pitänyt olla piikkejä? No kai niin, se sitten osaa olla. Katsotaan sit onko se plussaa. Plus yks. Kirkkaa. Oh. Make Pieru, tänne! Pipidi pip, level up! Oi hemmetti. Tää yhden nurkan rangeri on mun perässä, tai rangerit on mun perässä. Näissä 26 XP:t, mä tosta yhdessä sai. Jep, mä... Sain jotain kivaa. Tässä on sunne armori. Se on 0.1 huonompi kuin mun. Oi voi. Hei, mulla oli sulle muuten tämmönen ja tämmönen. Huono. Niin kakkaa. Huonoa. En haluu. Eiks niillä on hieno kattokruunu? Mä haluun teleportata sen päälle. Onko se hieno? No se on palatsimerkki. Joo, tämän palatsi. Merkki ohi. Ha, ei ehtinyt jäädä potioniin. Handmanelainen, se sitä on noin myydä. Oho, tuossa on suoraan piikit tuossa. Kaksi tuplapiikki. No, on yrittänyt varmistaa, että kukaan ei pääs. Makepieru meni suoraan niin piikkeihin sitten. Ja ne asetii. Kyllä. Ja niin teki aika paljon damagea. Oo! Kolmannet piikit! Ja tohon suuntaan se ei mee räkää rakapaa. Ja toi yksi piikki pukaa tosta portaista läpi. Joo. Hyvä Make Pieru, hänet se ei sopii kees. Oh. Onks toi lemmikki koiri? Mä en näe. Hei, hyvä braseletti! Leftoversit. Kilpi. Kaks kilpi. I like to ride my raakaapaa. En like. Mä menin vahingossa ratsasta sillä, että mä yritin avata sitä laatikkoa. Oi, hei, mä kuolin. Ei kivaa. Ei kivaa. Älä Make Pieru kuole. I'm coming! Tää on tosi paljon piikkejä. Tää on täysin, ne on kuullut, et piikit ovat, jos on nykyään muotia, sit ne laittaa niitä silleen. Kuoliks Make Pieru? Kuoli. Make Pieru tulee. Mitä sun lemmikki on? En mä tiedä, se ei oo saanut tulla tänne tai jotain. Sitä pitää rämpäyttää silleen. Noi! Nyt hyökätän tänne. Totta. Daa! Level up! Niitä on paljon sitten, täytyy olla varovainen. Eikä täydy! No täytyy olla kuitenkin silleen niinku, että katsoo välillä, että ei mene tonne sit kun 12 elämää. Oh snap! Tuppularokue.
valuutti. Mitä? Pet food leipä. Sillä saa Dark... Leipä. Sillä saa Park Beetlen, eli sen mustan. Sen. Okay. Hei, arvo mitä makepiero tekee. No. Ja toi mun vaan lataa forever. Tai se tarkoittaa, että sillä on nyt se joku skilli. Niin, se täynnä. Niin. Mä arvan, että se bossi on täällä. Ei oo. Ei se vielä tässä oo. Oi hitto! Nyt tulee 6 tyyppiä. No 3 rangeria. Noin. Ihan kivasti rahaa. Sille on mun. Mitä? Sun... Niin, mitä? Sun se räkäpaa lenstot tätä seinää pitkin ylös ja vum, ton katolla. Mä näin sen! Onks se siellä katolla jumis? Se on varmaan siellä katolla nyt sit. Okei. Okay. Vitun räkäpää! Mä katon tästä seinästä läpi. Ikkunan kohdalla pystyy kattoo seinästä. Oho, ei kun ensinnäkään haluaa ottaa sua. Mitä apua ois tarvinnut? Paranna. En mä mitään apua tarvii, paranna. Niin. No siis mä olisin voinut juoda myös potionin, mutta se olisi ollut tuplausta. No niin, mikäs hän nyt sitten on? Rogue. Aurina. Se on siis Berenicen sisko. Mitä tappaa hänet, joten kertoo, missä Berenike on. Eiku, kerro meille, missä Berenike on. En. Nyt kerro, tai me tapataan sut. En kerro. En kerro. Meidän pitää tappaa hänet. Me hakataan siitä tietopihalle. Eiku, hakataan siitä tietopihalle. Sanotaan näin, jos sieltä tulee Wind Spirit, niin se on kertonut, missä se on. Jos sieltä tulee joku muu, niin se ei kertonut. Okei. No niin. Oho, aputyyppejä. Älä nyt pyöri! Berenike. Missä Berenike on? Don't kill me! I will kill you! Piikki, tuota on piikki tuota videos kohdassa. Yes, I know! La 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 la! Tell me where's Berenike! No. Vielä kertoo. Tästä on mennyt yli puolet kertomista. No niin. Kerro, missä on Berenike! Turhaan tuhlaat aikaa. Oo, hän kuoli. Kertoko hän, missä Berenike on? Hän ei kertonut, missä on Berenike. Eikö? Hän ei kertonut. Hän antoi ihan kivat shoulder armorit, paitsi minulla on siniset, niin ne on paremmat, mutta muuten ne olisi hyvät. Nyt emme koskaan saa tietää, missä Berenike on. Meidän pitää etsiä joku toinen tyyppi, joka kertoo, missä on Berenike. Missä on Berenike? No, mennäänkö me... tätä rajaa, eikö mihin me pitäis mennä? Me ollaan aika kasvoikas. Mennäänkö me tuon, juostakö koko matka tonne ton yhteen bossiin, ja sit sieltä biomen rajalla? Okei! Okay. Kiva matka tuli! Niin tää on talvimaa, sen takia mä muuta yhden taas. Kiviä. Kiviä, eikö sä? Hyvää päivää, nyt matkalla tuonne bossille. Meidät tuli vastaan tommonen skullbull-bossi. Ja nähtävästi en ole varma, mutta näyttäisi, että täältä kartasta katsoessa tuossa olisi linna, musta linna, suoraan joen päällä. Mitä? Jokilinna? Niin. Ja tuolta alus jo saapuu pian minun luokseni. Kyllä, täältä minä tulen, vaikka skulpullit kiusaavat minua. Hyvä juttu. Oi, se! Joku hakkaa sitä jo! Se mennään ei. Sinne! Se sai tapettua se, mutta se on porannut koen kolon tuohon. Fuck! Mä en muuten tiedä, onko se plus joka ei. Sen minäkään. Ei sen... ole plus, se on vaan... Nyt lakas! Nyt tökkäs kokonaan, jäätyi. Jäätyy kaveri vai? Joo.
Jatkuu! Se varmaan sitä, kun se tuhoas maat. Joo, se on just tällä, että saiko lyöhtämään muualta pois. Jatkuu! Mä ostin uuden pelikone ja sä oot paskeempi kuin mun Mäkki! Joo, ehkä mä tuun sinne sit vaan uudestaan. Sä uit naamaan ja tuolla joesulta yhturkkaan päin. Enkä ui, kun mä oon pysähtyneenä tuohon lyön, niinku hyppään just ja lyön tota... Niin, oi vittu, kolme normaalia pikkukulkulla. Kolme markkaa! Kolme what? Mä sain 2 XP tosta. Kuinka sä sait? En mitään kai. Mä sain oikeesti sitä 2 XP, mutta mä sain level upin. Lol. Nyt selvitetään, onks toi linna. Mut se tiputti kyllä unholy spiritin toi. Jeppä. Siis sä sait siitä 2, vaikka mä saan täällä niinku normaaleista tommosista. Niin, 13. Niin. Mä katsoin, että toi olit sinä, mut se vaan huijas. Se oli vihreähiuksinen mage, mut tyttö. Se on ja linna. Se on linna. Siis raunio semmonen. Pitää kattoo. Se näkyy kartasta tommosen. Mä arvelen, että se on just musta raunio. Joo, mustat rauniot. Valaistu hiukan. No, eli siellä on jotain tyyppejä. Ei se oo kyllä raunio, se on ihan ehjää. No, jos se on vaan linna. Katsotaan mikä se on. Mä en nyt näe sen nimeä. Thekor Castle. Okei. Kerro minulle minkä leveli siellä on. En. En kerro. Kerrotpas! Ei. Nyt kerro tänne. Täällä mut ainakin ne on goblinei. Miket sä koskaan liidä jokien yli? Koska liidokki on vaarallinen. No niin, kato sinne. Hyökkäykseen! Kerro kaiken, että olette plus yksi. Valkosi plus yksi. Mun se on sinisi plus yksi, mut kuitenkin. Au. Aijaa! Hei, idiot. Noin. Olet kaunis. Kuka? Sinä. Sä olit se ihan vihreä. Myrkytetty. Ai myrkytetty. Onks se parannusta? Mä en mä tiedä vaikka. Jos. Tää on pinkkilinna. Tossa on sun kengät. Kengät. Vai hanskat? No hanskat. No joku kuitenkin. Huonot hanskat, no niin. Voi hitto, siellä on paljon koiria tuolla. Mitä varmaan? Mitä yritit? Oh, se! Mieltä olisi kankeerasi. Ouch. Like a record, baby. I am dead. Are you dead? Yeah. Okay, but I killed them, so it's safe to come here. And this is umpikuja. Okei, anna terveisiä. Anna terveisiä sitten. Niin. Niin. Parannusta. Se olisi jolle kivää. Siellä on ogre. Noniin. Hulapa noobalai! Se ei pökertynyt ees. Hei! Kakkapää! Mitäs se nyt sitten? Iso isku! Paikoillaan. Siinä. Paikoillaan. Noi. Kiitti. Mikä toi on?
se valo edes, siis on joku musta. Okre. Oi hitto, siellä on paljon taas. Oh shit. Ja nyt Makepieru otti sen mun healing streamiin. Allusio Kenshin Kai. Koska rämplää säänet! Ai ne sua suojelee vai? Kyllä! Let's go nyt! Au, Makepieru. Noin. Oh my fucking god. Bossi! Miks on käytävällä? Level up! Itsi rogue. Aika pieni huone pois siinä varossa. Mä en mitään kuole. Emme mitään kuole. No, mistä mä olisin miettinyt, että se tekee 600 yhdellä iskulla? Mä kuulen, kun sä hakkaat sitä, mut mä en pääse. Mä hakkaan sitä. Au! Mitä? Tässä mä oon yhtäkkiä takaisin 3 tyyppiä. Tää paikka resettyi. Lol. Mä näen sut. Oh, se bossi tuli tänne. Oh, hitto, tänne on kaikki tullut takas. Ihan kaikki tyypit. Niin? Joo. Mä en jaksa. Jos sun kerran täytyy. Jaksatpa. Se bossi on tossa. Mä teleporttaan sen luo. Moi! Tervet kaikki! Moi kaikki! Kuolin! Uudestaan! Niin se bossi menee. Yeah. Juoksen seinää päin. Ai jaa, nyt se lähti jonnekin. Aika saakeli niin iso linna kyllä. Jep. Täällähän se. Moi moi moi! Mä tulin vähän eri kautta. Ikkunan läpi, rinnan läpi ikkunasta. No XP ainakin saadaan mut. Ja money money! Uloskin jäi money. Moi Makepieru. Se bossi on tossa! Okei. Okay. Miks vitussa? Level up. Joo, mä sain level upiin. Miksi se bossi on tossa? En mä... Mitä se tekee? Mitä se tekee tuo okra? En mä tiedä. Hali? Kyllä. Joo, mä just meinasin, että minä kivussa sitä, niin mä tapan nää muu. Tuhat elämää nyt. Kuolin! Ampu päälle! Mitä vittua? No niin, kiitos. Ensin mulla mä panon mun lampu päälle, mun stamina pylväs rupes latautumaan. Sit sen jälkeen se lampu meni sille brrrr, ja sit se meni päälle. Mitä? Mitä vittua? Oli minun mielipiteeni. Mies ovi nyt. Niin, missä se on? Se ovi oli sieltä tästä toisella puolella, eli mä menen tästä läpi. No niin, mä olinkin ennen täällä, moi! Fuck! Eikö se ole taas se kvää? Kvää! Jos mä minun tullut takaisin kaikki! Tää on joku ihme vitu pukilinna! Jos tää olis legendaaripaikka, niin ei aina tyyntää. Me saadaan paljon XP:t ja... Niin... Haistakaa torttu!
se, siis se voisi olla käppäily jonnekin muualla, kun se käppäili tännekin silloin. Niin jos se käppäilee täällä paikan tänne. Jos on mennyt tänne ylös. Ei mennä sinne. Mennään tänne. Mä arvan, että se bossi on mennyt tänne. Ei se nyt portaat ylös, jaksais mennä. Oi hemmetti. No nyt mä kuolin. Voitan ne. Mutta myrkytetty. Siellä hän katselee kanisteria, ei ku... Mitä? Hän katselee vaasia. Vaasia. Let's kill it! No. Hieno vaasi, Hermanni! Mä rikoin sen. Au. Kerry. Noniin. Kertooko tämä, missä Berenike on? Kerro, missä on Berenike! Moro! Vittu! No, vittu! Vaava! Kiitos. Tapetaan se. Se on ihan kuolemaisena. Nyt se kyllä kuolee. Jees, nyt se kyllä kuolee. Jes! Ho? Mikä se oli? Rittii tuova. Haluuks sää se? Tässä oli jossain myös jotain... Ei kun meidän piti jatkaa matkaa ton bossilta tuolla. Mä tää kakkaa pois. Tää on sun. No mut jatketaan matkaa nyt ton bossille. Kauhein. Nyt tuli hätä. On siinä sulla on vielä sauvaakin. Nyt sä haluu panna sun lemmi. Mitä vittua? Se niinku... Syö sitä. Se niinku syö sitä, niin. Nom nom nom.